Tervetuloa taas kanavalle. Tänään valmisteltaisiin tämä meidän kinkkusysteemi, toinen testikinkku. Ensimmäinen meni vähän pipaariksi, kun tuli liian kuivaa, niin kokeillaanpas nyt, että miten tämä vesihautessa valmistettu kinkku vähän matalemmassa lämpötilassa oikein onnistuu. Tuossa on vertailun vuoksi tuo edelleen kinkku, niin pikkusen erilaiset kinkut, suurin piirtein samaan kokoista. Minä laitoin tämän kaksinkertaiseen vakuumipussiin siltä varalta, että jos tuo halapisvakuumipussi jostain syystä peittäisi kesken kaiken, niin ei mene pilalle tuo kinkku. Tänään laitetaan lämpötilaksi tuo 65 astetta, kun viimeksi oli 70 astetta, ja lykätään tuonne ämpärin pohjalle tuommoinen pikkuinen astia, niin se korottaa vähän tätä kinkkua, että se vesi kiertää tasaisesti joka puolelta sitten. Ja sittenpä ei auta muu kuin odotella se 90 tuntia. Nähdään, että minkälainen tulee. Ja sitten reilu 9 tunnin piästä otin tuon kinkun tuolta haotteesta poikkeen. Ja silmin nähtävästi paljon vähemmän on tuota nestettä kertynyt. Katsotaan vaalla, että paljonko sitä oikeasti tuonne jäi. Ja sain tulokseksi 174 grammaa, kun edellisestä lähti melkein puoli kiloa. Ja tämä on paljon niin semmoinen mehevämmän tuntuisempi. Mutta ruvetaanpas pilikkomaan sitä, niin nähdään vähän minkälainen tämä on sisältä sitten. Eli ekaksi poistellaan tuo verkko ja sittenhän tämä on syötäväksi, jos ei noihin kuorrutteisiin usko. Minä en näitä yleensä kuorruttele sen kummemmin. Murreise on tämäkin kinkku. Leikkautuu tosi hyvin. Kostumukselta ehkä vaikuttaa enemmän semmoista saunapalvikinkulta. Tämä mureen on kässi, niin kuin näette, mutta silti on semmoinen vähän kiinteämpi. Kyllä tässä tämmöistä mehevyyttä on huomattavasti enemmän kuin siinä edellisessä kinkussa. Mutta leikelläänpäs tämä kinkku ja vilkastaa vielä, miltä se edellinen kinkku näytti leikkelyn jälkeen. Ja laitetaan lautaselle ja vähän sinappia kylkeen. Siitähän sitä maistamaan piästään sitten. Jos tosiaan tämmöiset kokkailuvideot esimerkiksi kiinnostaa, niin pistä kanava tilaukseen. Eihän se mitään maksa tässä YouTubessa, että painaa vaan sitä tilannappia. Sen jälkeen, jos sitä kellokuvaketta vielä painassa on, niin sopii uudet videot aina heti näkyville, kun ne ilmestyy. Pikaisena vertailuna tuohon edelliseen kinkkuun, niin on tuo murreus on suurin piirtein samalla asteella, mutta huomattavan paljon mehevämpi on tämä uusi kinkku. No miltä tämä sitten maistuu? No kyllähän tämä nyt joulukinkulle maistuu. Tämä on todella mehevätä, ehkä vähän liiankin mehevätä. Murreus on samanlainen kuin siinä edellisellä. Tämä on tämmöinen vähän jännän makuinen kuin, tai jännän oloinen kuin tämä murre, mutta silti vähän semmoinen niin kuin keittokinkkumainen tämä rakenne tässä. Ei ole tämäkään vielä se paras mahdollinen variaatio tästä kinkusta. Tämä on kyllä hyvä ja parempi kuin se edellinen, mutta vielä vaihtii vähän säätöä. Olisiko se 67-68 astetta se oma optimi lämpötila kuitenkin tähän, kun tykkää semmoista murreista ja kuivahkosta kinkusta, mutta edellinen oli kyllä liian kuiva. Mutta minä jatkan tässä tämän kinkun syömistä ja myönnähän taas seuraavan videon parissa. Ja kiitos kun jaksoit katsoa videon, tai eipä muuta kuin moi moi!